Lelumaassa on rauhallinen päivä, mutta Niksulla on kova kiire Isokorvan luo. Isokorva, Isokorva! Niksu, poikaseni, mikä sinulla on hätänä? Kerro huolesi. Tein Tessille syntymäpäivälaulun, mutta onko se tarpeeksi hyvä lahja? No, laulappa sen minulle. Minä olen hyvä makutuomari. Sulle näin, Tessinalle ystäväin. Laulun luon, viestin tuon, sulle suon verraton. Ystäväni Tessi on, sävelen, laulellen, kerron sen. No, mitä pidit? Onko se tylsä vai hyvä vai hölmö? Niksu, se on loistava. Mene laulamaan se Tessin hallelle. Mutta... Hän ihastuu siihen. Menehän nyt, pikkuiseni. Nopeasti. Huus, huus, huus. Seis! Seis! Vie minut torille, etkä sitten hupsuile. Mutta, Asta. No hyvä on. Tänään on Tessinallen syntymäpäivä. Mitä ostit? Sävelsin hänelle laulun. Ei laulussa mitään vikaa ole, mutta lahjansaajan pitäisi tuntea itsensä tärkeäksi. Oh. Kaikkihan sen nyt tietävät. Mitä minä sitten antaisin? Kukat saavat minut tuntemaan itseni tärkeäksi. Niin, kukat tietysti. Päivää, Niksu. Onpa todella kauniita. Kukkia. Kukat ovat Tessin syntymäpäivälahja. Ne ja säveltämäni laulu. Hän ilahtuu varmasti. Mutta missä kakku on? Kakku. No syntymäpäiväkakku. Sehän on kaikkein tärkein lahjoista. Niinkö? Leipominen on raskasta. Nyt pääsemme seuraavaan vaiheeseen, maisteluun. Tarvitaan lisää maistelua. Puuttuukohan jotain? Tekisitkö toisen kulhollisen? Hyvä on. Jospa tämä kelpaisi. Taikinaa jäi aika vähän kakkua varten. Mutta se näyttää hyvältä. Pitäisiköhän minun hiukan maistaa sitä varmuuden vuoksi? Ei! Vie sen Tessille saman tien. Pääsisinkö sinun kyydissäsi kaupalle? Vatsani tuntuu kipeältä. Näkemiin, herra Huojuva. Toivottavasti se menee ohi. Eiköhän se mene, kunhan syön jotain. Välitä Tessille syntymäpäiväonnitteluni. Hei, mitä te teette autolleni? Me tässä vain Slari, kerro mitä me teimme. Kerronko? Kerronhan minä. Yritimme vohkia autosi. Ei vaan nuuhkia. Me vain halusimme nuuhkia kukkasia ja kakkua. Nam. Ne ovat Tessin synttärilahjoja. Ette voi saada niitä. Synttäri? Lahjoja? Tiedätkö mitä, Niksu? Jos tahdot tehdä Tessin vaikutuksen, anna hänelle... Loruja. Ai loruja, vaan koruja! Tytöthän pitävät koruista.
Koruista? Me tiedämme, missä niitä on. Mennään. Pysähdy. Täältä voit ostaa hienoja koruja Tessille. Ja halvalla. Joo, Tessi haluaa halvan lahjan. Ei koruliike ole tuolla. Vaan täällä. Onko koruliike kujalla? Kylläpä kyllä. Tässä näin. Mitä? Noissa laatikoissa vai? Aivan. Kurkista laatikkoon. Yllätyt varmasti. Niksu taisi tosiaan yllättyä. Hei, missä te olette? Konstaapeli, vangitse heidät! He varastivat autoni! Ketkä? Mitä tapahtui? Nuo ryökäleet! Ei hätää, Niksu! Minä hoidan tämän. Haisee hyvältä. Syön Maakelsin. Haistas näitä. Aika hyvä, mutta pidän enemmän kakusta. Seis lain nimessä! Veitte Niksun auton. Eikö teitä yhtään edes hävetä? Anteeksi. Joskus tuhmuutemme vain pääsee valloilleen. Joo. Niin kuin nyt. Tessinallen lahjat. Pilalla. En voi mennä ilman syntymäpäivälahjoja. Isokorva? Niksu, mikä sinua surettaa? Halusin antaa Tessille erikoishienon synttärilahjan. Kukkia, kakun ja koruja. Slari ja Koppa pilasivat kaiken. Entäs se laulusi? Ei pelkkä laulu riitä. Niksu, nuo muut lahjat, vaikka kivoja ovatkin, eivät ole mitään verrattuna lauluusi. Tiedätkö, kun kuulin sinun laulusi, tiesin, että se tuli suoraan sydämestäsi, ja se on lahjoista parhain. Niinkö? Aivan taatusti. Kuule, näin äsken Tessin. Jos kiiduhdat, niin ehdit. Laulaa hänelle! Kiitos, Isokorva! Hei vaan, pikku Niksuseni. Sulle näin, Tessinalle ystäväin. Laulun luon, viestin tuon, sulle suon, verraton. Ystäväni Tessi on, sävelen, laulellen, kerron sen. Mitä nyt? Oliko se huono? Tunsin itseni niin tärkeäksi, etten tiedä mitä sanoa. Tunsitko? Juuri tuollaista lahjaa olen toivonut. Aina. Mistä sinä oikein tiesit sen? Tiesin vain. Vaikken sitä heti tajunnut.